Hei kaikille sosiaalisen median innovaatiojunan osallistujille. Mä olen Anniina Kostilainen maa- ja metsätalousministeriöstä. Minulla on teille viesti. Me ollaan täällä MMM:ssä mietitty aika paljon sitä, miten sosiaalista mediaa voisi käyttää apuvälineenä metsäpolitiikan valmistelussa ja metsäpolitiikan toteuttamisessa. Nyt tässä kevään 2010 aikana aloitetaan laaja keskustelu metsänkäsittelymenetelmien monipuolistamisesta. Olemme pohtineet sitä, miten sosiaalista mediaa voisi hyödyntää tässä keskustelussa. Miten saataisiin mahdollisimman laajat joukot tavoittava keskustelu, mikä olisi oppivaa ja innovatiivista, vaikka innovatiivinen onkin epäsuosittu sana, niin sitä voi tässä yhteydessä käyttää. Tapio on tehnyt viime vuoden puolella esiselvityksen siitä, miten tämä keskustelu voisi mahdollisesti edetä. Pohdittavaa on kuitenkin aika paljon, etenkin siinä, miten sosiaalista mediaa voisi parhaalla mahdollisella tavalla hyödyntää keskustelussa. Sitten yksi sellainen pohdittava kysymys on ministeriöiden rooli ylipäänsä sosiaalisessa mediassa. Jos ja kun sosiaaliseen mediaan mennään mukaan, niin olisi syytä pohtia sitä, että mitä annettavaa hallinnolla oikeastaan on kansalaisille ja sitten vastaavasti sitä, mitä annettavaa kansalaisilla on hallinnolle silloin, kun mennään verkkokeskusteluun mukaan. Toivotan teille oikein mukavaa ja antoisaa ja idearikasta innovaatiojunaa. Kiitos paljon.